Vuoren vakaus, meditaatio. Tämän harjoituksen avulla voit löytää vuoren vakauden itsestäsi. Sellaisen vakauden, joka vallitsee aina, vaikka olosuhteet ympärilläsi muuttuisivat, mitä tahansa tapahtuisi. Eli ikään kuin millainen tahansa sää vallitsee. No niin. Nyt voit istua tai seistä. Ottaa tukevan tasapainoisen asennon. Jalat lujasti kiinni maassa. Olit sitten tuolilla tai seisoit lattialla. Jos istut lattialla, niin koita laittaa myös polvet maahan kiinni. Huomaa koko kehosi, tunne se, havainnoi sitä. Huomaa kuinka se on läsnä tässä hetkessä. Se on pitkä ja ylväs. Ja selkäranka on suora ja vakaa, ryhdikäs. Ja päälaki on suoraan ylös kohti, oikein korkealle, niin korkealle kuin sen saat pystyssä. Ja voit jopa työntää sitä kevyesti ylöspäin. Keskity nyt jonkin aikaa hengityksen liikkeeseen kehossasi. Huomaa, kuinka hengitys virtaa sisään ja ulos. Tunne se. Älä muuta sitä. Havainnoi sitä. Anna se vain virrata sisään ja ulos. Olet vain tietoinen siitä, että se virtaa sisään ja ulos ilman, että teet sille mitään erityistä tai yrität hengittää millään erityisellä tavalla muuttaa hengitystäsi. Annat sen vaan kulkea sen hengityksen nyt sellaisena kuin se juuri nyt on, ihan ikään kuin luonnollisena. Nyt voit tuoda mieleesi kuvan vuoresta. Mikä tahansa vuori, joka sinusta tuntuu nyt miellyttävältä ajatukselta. Kuva vuoresta. Sellaisesta, jonka tiedät ja tunnet, tai josta lähdetään nyt kuvia. Tai mistä tahansa vuoresta, jonka pystyt kuvittelemaan. Ja pidä mielessäsi kuvaa tästä vuoresta. Millainen vuori se on? Onko siinä huippujäinen vai miltä se näyttää? Ja kuvittele oikein, miten jykevä se on ja miten se on kiinni maassa. Miten massiivinen se on. Oikein ylväs. Kuinka laaja se vuoren pohja on. Kuinka vankkumaton se on, täysin kiinni maassa. Vaikka tuuli puhaltaisi, niin vuori ei hievahdakaan. Tarkastele sen rinteitä ja tarkastele sen huippua ja millaista sen pinta on.
kuinka voimakas se on siinä omalla paikallaan. Nyt huomaa sitten se tässä samalla kun istut tai seisot, että myös sinulla ja sinussa voi olla samoja piirteitä. Voit olla jykevä, hievahtamaton ja vakaa, kiinni maassa, vankkumaton, mikään ei sinua hetkauta. Voit tuntea, kuinka tuuli tai sade piiskaa pintaasi, mitä tahansa ympärilläsi tapahtuu, mutta sinä pysyt siinä muuttumattomana. Vahvana kuin vuori. Tunnetko oman vuorimaisuutesi, kun istut tai seisot? Hiljaa ja mahtavana. Tunne se oma vuoren voimasi, vakautesi, jykevyytesi. Siinä kuninkaallisena seisot ryhdikkäänä täydessä mitassasi ja täydessä voimassasi. Vankkumattomana, tuhoutumattomana. Oivallat, että vaikka vuodenajat vaihtuvat, vuoret ovat vuoden ympäri hievahtamatta paikallaan. Kuuma aurinko paahtaa, lumi ja jää hyytävät ja tuulet piiskaavat ja sateet kastelevat, mutta vuori pysyy hiljaa, lannistumattomana, ylväänä ja muuttumattomana kaikesta ympärillään tapahtuvasta huolimatta. Tunne kokemusten keskellä oma vuorimaisuutesi. Jokaisessa elämäsi tilanteessa tai niissä, joissa haluat sen tuntea. Voit tuoda sen koska tahansa esiin itsestäsi. Ja kun tuot sen oman vuorimaisuutesi esiin itsestäsi, niin pysyt tyynenä ja vakaana silloinkin, kun myrskyää. Ja kuten varmaan jo tiedät, niin aika ajoin myrskyää. Aivan yllättäenkin. Ehkä on myrskynyt jo kauan. Ehkä on ollut kaikenlaisia sääolosuhteita. Sinä olet silti se vakaa vuori, satoi tai paistoi. Keskity taas havainnoimaan kehosi aistimuksia tässä ja nyt. Mitä huomaat itsessäsi? Jaloissa, vatsassa, lantion seudulla, rintakehässä, selässä, hartioissa, käsivarsissa, käsissä, niskassa ja kaulalla, kasvoilla, pään sivuilla, takana ja päälaella. Huomaa koko kehosi yhtenäisenä. Mitä huomaat siinä asennossasi, ryhdissäsi, semmoisessa yleisessä olotilassasi. Tässä ja nyt. Ja näe paikka, jossa nyt olet. Huomaatko, että sinussa on vuoren ominaisuuksia? Huomaatko sen? Tunnetko sen vuoden
vakauden ja hiljaisuuden, vankkumattomuuden. Ja hengitys kulkee sisään ja ulos. Ja nyt voit jatkaa jokapäiväisiä puuhiasi, mitä ikinä oletkaan menossa tekemään, missä ikinä oletkaan ja mitä on meneillään. Voit tuntea sen vuoren ominaisuuden itsessäsi nyt tästä eteenpäin tänä päivänä ja kaikkina tulevina päivinä.